17. Yksimielinen mies seisoo tukevasti yksisuuntaisella kadulla kahdella jalalla ennen tuupertumista. Vai pitäisikö hänen juosta kioskille pää kolmantena jalkana? Jäisi nähtäväksi, tuleeko hän mielenvikaisena takaisin nähtyään Kimmo Sasin kaulushaikarana Iltalehden lööpissä. Onneksi hän on yksijalkainen, eikä osaa laskea 1000, mikä on vähimmäisvaatimus sairausvakuutuksen mielipuolisten eduskuntavaalien alla. 3-kertainen eläköönhuuto Suomen valtiovallalta. Eläköön, eläköön, eläköön. Ennen viimeistä tärkeintä luen eilen kirjoittamani runon nimeltä Kuka muistaa Jodin? En tiedä miksi ajattelin Jodia. Ehkä siksi, että tiesin täällä olevan puhdasta. John Fogerty lauloi Lodin. Mutta kuka muistaa Jodin? Siveltiinkö sitä ahavaan anukseen vai ajokseen? Onko Lodi Jumalan amerikkalainen lempinimi? Jumala on rakkaus, kumara on raskaus. Tässä on jotain mätää. Pitäisi soittaa sukulaiselle Hobogeniin, Frank Sinatran kotikaupunkiin. Tepsikö Jodi Frankin finneihin? Istun nojatuolissa sinisen kirveen valossa. Ajattelen Floridan metsään menehtynyttä isoisääni. Kello käy 10. Yö tulee julmasti kuin nuohooja. Kohta on huhtikuu. Huomenna haen äitini sairaalasta. Ajattelen arkaluonteisia asioita. En löydä Creedence Clearwater Revivalin LP-levyä hyllystäni. Onko vinyylissä Jodia? En tahdo etsiä Jumalan rakkautta. En uskalla edes ajatella, mitä se voisi olla. Käytän finneihini vademeekkumia. Sitten vielä yksi ennen päätösmaa. Runon nimi on No niin no. Tämä on myös hevosen nimi. Ja nimestä päätellen se pitäisi olla Suomen hevonen, mutta tämä on lämminverinen hevonen. No niin no. Beckettin mukaan Proustilla oli huono muisti. Vihdoin ymmärrän, ettei selityksillä, pelisäännöillä, numerosarjoilla ole kummempaa merkitystä. Ei enää. Kenkä lensi taivaaseen eilen. Saan valaistuksen koska tahansa. Usein se on pehmeän selittämätön, kuin taivaalta lohkeava tähti. Vapahdus, hellyyden painovoimaton hetki, hetken verran. Kaikki on kaikkea muuta. Jos malttaa odottaa ja suudella avaimen reijän tuulen suuta. Ja sitten pääsemme asiaan, eli turkulaisuuteen ja kaupankäyntiin Turussa. Runon nimi on Sellainen turkulainen. Tämä on mukailma suuren dadaistin Kurt Schwittersin runosta. Hän kirjoitti Sellainen on königsbergiläinen. No niin. Jos turkulainen sanoo, hän maksaa. Sitten hän maksaa. Vaikka turkulainen ei varsinaisesti sanoisi, hän maksaa joka tapauksessa. Ja jos turkulainen maksaa, hän ei sanoisi sanaakaan. Sellainen on turkulainen. Ja turkulainen ei uskaltaisi suututtaa ketään, joka sattuu olemaan rikas. Ja turkulainen on köyhä. Sellainen on turkulainen. Kun turkulainen maksaa, hän maksaa. Ymmärtänette? Mutta kun joku on rikas, ymmärtänette? Sen tähden turkulainen ei maksa. Saanko sakset? Täten julistan sama kuin uuden kirjakaupan
avatuksi. Ja leikkaan siitä kappaleen. Niin, onneksi olkoon.